Se oikeudenmukaisuus on siitä jännä sana, että se tuntuu, sitä käytetään vähän siihen tapaan, niin kuin ikään kuin kaikki tietäisi, mitä se tarkoittaa. Ja sitten me vaan käydään semmoisia niin kuin empiirisiä kiistoja siitä, että onko joku nyt sitten, vastaako se oikeudenmukaisuutta tai ei. Että vaikka niin kuin kasvava taloudellinen eriarvoisuus on sellainen, mistä tuntuu suuri osa jopa poliitikoistakin olevan sitä mieltä, että se ei ole hyvä asia. Ja sitten enemmän vaan kiistellään siitä, että kuka sitä on eniten aiheuttanut. Tai mikä poliittinen puolue tai hallitus milloinkin. Ja nyt kun vaikka nyt nykyistä hallitusta syytetään kaikesta, ihan aiheesta joidenkin mielestä, niin et nykyinen hallitus on lisäämässä sitä eriarvoisuutta, ja jonka ilmeisesti he itse kieltää, mutta sitten on jotain semmoisia ry-oikeistopoliitikkoja, jotka sanoo, että niin lisääkin, mutta ongelma on se, että ne lisätään tarpeeksi, joka on jotenkin ilahduttavaa tai semmoista raikasta, että joku joskus sanoo tälläkin tavalla, koska meillä on tähän saakka ollut tämmöinen niin kuin poliittisen korrektiuden kulttuuri, mutta se on aika tehokkaasti murentunut. No, mutta joka tapauksessa oikeudenmukaisuus on sellainen niin kuin hyvin syvällä oleva käsitys meillä, että me kaikki niin kuin reagoidaan siihen hyvin voimakkaasti, jos me koetaan, että meitä kohdellaan jotenkin epäoikeudenmukaisesti. Ja jo hyvin pienet lapset muodostaa aika varhain käsityksen siitä, että mikä on oikeudenmukaista tai mikä on reilua. Ja lapsillahan se tarkoittaa sitä, että annetaan jokaiselle yhtä paljon, että 5 karkkia sulle ja 5 karkkia mulle, paitsi jos et sä huomaa, niin mä otan sen 6. Ja niin edespäin. Ja lasten niin kuin oikeudenmukaisuuden taju kehittyy ajan myötä sille, että mehän niin kuin ajatellaan, että oikeudenmukaista vaikka varajakoa, niin että se voidaan niin kuin suorittaa erilaisten kriteerien perusteella. Se voidaan suorittaa tasa-arvon tai ansion tai tarpeen mukaan. Ja esimerkiksi niin kuin, vaikka nyt äänivallan jakaminen, niin siinä mä ajatellaan, että tasa-arvo on semmoinen niin kuin hyvä kriteeri, että jokaisen ääni painaa yhtä paljon demokraattisessa päätöksenteossa. Ja sitten taas jossain laulukilpailussa mä ajatellaan, että se pitäisi ansion mukaan, että on reilua, että laulukilpailu voittaa paras laulaja, ei se, joka näyttää kaikkein vetävimmältä. Vähän vanha-aikainen käsitys, mutta näin se kuitenkin on. Tai jos, no vammaisurheiluhan tästä mielenkiintoinen, että siinä ajatellaan, että se reiluus taataan sillä tavalla, että tehdään huolellinen analyysi siitä, että mikä tämän vamman vaikutus on ihmisen urheilusuoritukseen, joka on tietysti hyvin semmoinen niin kuin kiista-alainen kysymys ja aiheuttaa sitten välillä kyllä vähän semmoista tahattoman koomisia tilanteitakin. Ja taas sitten joku toimeentulotuki tai ja toimeentulo on semmoisia asioita, joissa me ajatellaan, tai on perinteisesti ajateltu, että tarve on se niin kuin perusta oikeudenmukaiselle niin kuin jaolle ja varainjaolle. No, oikeudenmukaisuus sisältää, siis se on hyvin vahva niin kuin tavallaan tämmöisen niin kuin moraalisen vireen. Siis se ei ole sama asia kuin moraali, mutta se on niin kuin osa tämmöistä niin kuin moraalijärjestelmää tai moraaliajattelua. Siinä missä niin kuin moraali koskee sitä, käsittelee asioita siitä, että mikä on oikein tai väärin tai mikä on hyvää ja pahaa yksilölle. Mitä yksilön pitäisi tehdä, mikä on yksilön oikein tehdä tai mikä on hänelle hyvää ja niin edespäin. Niin oikeudenmukaisuus koskee enemmänkin niin kuin yhteiskunnallisia instituutioita. Mitkä on niin kuin, moraalisesti puolusteltavia tekoja yhteiskunnallisille instituutioille. Ja miten niin kuin yhteiskunnalliset instituutiot edistää ihmisten hyvää ja hyvinvointia. Ja oikeudenmukaisuus ei ole sama asia kuin lainmukaisuus, koska lainmukaisuus tarkoittaa vain sitä, että noudatetaan lakeja, mutta lait voi olla hyvinkin epäoikeudenmukaisia. Että meillä nyt on se, mistä meillä on niin kuin vuosikausia väännetty, on vaikka joku tasavertainen avioliittolaki tai jota jotkut sanoo hauskasti homoliittolaiksi vai mikä se nyt on. Niin ja siitä sitten väännetään, että onko se oikeudenmukaisuuskysymys, onko se tasavertaisuuskysymys, onko se ihmisoikeuskysymys vai onko se jumalakysymys.
Ja sitten ja jostain syystä, kun ihmisillä on, jos on premissi, että siis lähtökohdat keskustella niin erilaiset, niin silloin se on aika vaikea löytää mitään mielekästä keskustelua. Et silloin kun jotkut tuo niin kuin Jumalan tai jonkun Jumalan tuohon keskustelupöytään mukaan, niin sitten on niin kuin toisia ihmisiä, jotka uskoo täysin eri Jumalaan tai uskoo Jumalaa ollenkaan, niin siitä on hirveän vaikea muodostaa mitään niin kuin järkevää keskustelua liittyen vaikka seksuaalisuuden painoarvoon liittyen, avioliittoinstituutioon. No filosofisena käsitteenä oikeudenmukaisuus liittyy siihen, että miten meidän pitäisi hahmottaa semmoinen tapa järjestää yhteisö ja elämä, joka niin kuin palvelisi ihmisten hyvää mahdollisimman hyvin. Ja filosofinen poliittinen niin kuin teoria on tavallaan koettanut sitten tarjota näille perusteluita näille järjestelyille. Siinä on monia tämmöisiä keskeisiä käsitteitä, mitä tämmöisessä filosofisessa keskustelussa pyörii, niin kuin vaikka tasa-arvon käsite, joka tarkoittaa siis yksilöiden yhdenvertaista kohtelua. Tai yksi keskeinen käsite on vapaus, jolla tarkoittaa sitä, että ihmisten pitäisi olla vapaita itse päättämään siitä, mitä he pitää hyvänä ja arvokkaana, ja ihmisillä pitäisi olla vapaus tavoitella itse arvokkaana pitämiään asioita. Ja nyt meillä on niin nykytilanteessa on taas se, nyt tuntuu olevan ongelma se, että tavallaan tämä pluralismi on niin kasvanut liika suureksi. Että tavallaan niin näyttää siltä, että me niin yhä enemmän ihmiset on sitä mieltä, että niin tavallaan tällä pluralismilla ja arvojen moninaisuudella pitää olla tietyt rajat, että ei saa olla liian muslimi tai joidenkin mielestä ei saa olla liian homo. Ja tavallaan täytyy olla niin tämmöisen boksin sisällä, missä se pluralismi pitäisi toteutua. Ja hyvinvointi on yksi siis keskeinen, että tavallaan yhteiskunnallisten järjestelyiden pitäisi palvella ihmisten hyvinvointia, ei pelkästään taloudellista, vaan myös niin kuin laajemmin henkistä hyvinvointia. Ja yksi keskeinen käsite on puolueettomuus. Siis yleensä tämmöisiä niin kuin poliittisia tai moraalisia argumentteja ei voi perustaa vetoamalla jonkun omaan niin kuin ryhmäintressiin, vaan pitäisi niin kuin tietysti tämmöisessä yhteiskunnallisessa päätöksenteossa huomioida hyvin niin kuin erilaisten ryhmien intressi. Tavallaan siis tämä moninaisuus, intressien moninaisuus. Ja meillä on ollut semmoinen perinteisesti hyvinvointivaltion ja hyvinvointiteoriat, tai oikeudenmukaisuusteoriat on perustunut sellaiseen käsitykseen, että ihmiset syntyy hyvin niin kuin eriarvoisiin asemiin. Se, että synnytkö sä kartanon omistajan lapseksi tai tehtaan omistajan lapseksi, asettaa sut täysin erilaisen asemaan kuin se, että synnytkö sä jonkun duunarin lapseksi tai työttömän lapseksi tai herran varjelet vammaisen lapseksi. Ja silloin niin kuin yhteiskunnan tehtävänä on taata se, että kaikilla on kuitenkin olisi suht tasavertainen mahdollisuus päästä tämmöisiin keskeisiin instituutioihin, joiden tehtävänä on niin kuin suojella ihmisten hyvinvointia tai tarjota heille hyvän elämän avaimia. Niin kuin esimerkiksi terveydenhoito tai koulutus, työllisyys tai vaikka vapaa-ajan aktiviteetit. Ja niin kuin hyvinvointivaltio onkin tässä onnistunut monessa mielessä niin kuin aika hyvin, mutta ei tietenkään täydellisesti. Et edelleenkin niin kuin yliopistoissa on keski- ja ylemmän luokan lapsia paljon enemmän kuin työväenluokan. Ja sitten, mutta niin kuin oikeudenmukaisuudessa ei ole pelkästään kyse niin kuin yhteiskunnallisesta varajaosta, vaan siihen liittyy myös tämmöinen niin kuin symbolinen ulottuvuus. Että esimerkiksi vaikka niin kuin tämmöisessä kapitalistisessa yhteiskunnassa seksuaalisiin vähemmistöihin kuuluvat ihmiset ei ole mitenkään eriarvoisessa asemassa. He voi niin kuin taloudellisesti ihan yhtä hyvin kuin heterotkin noin keskimäärin tai jopa paremminkin. Mutta se, mikä niin kuin oikeudenmukaisuus täytyy toteutua myös tietyllä tavalla niin kuin symbolisella tasolla, eli niin kuin yhteiskunnassa täytyisi tunnustaa eri ihmisten yhtälainen arvo. Ja tässä tulee niin kuin tämmöiset erityiskysymykset tai erityisryhmiä on ollut perinteisesti vaikka niin kuin naiset, seksuaaliset vähemmistöt, etniset vähemmistöt ja vammaiset. Ja nykyään myös huolenaiheeksi on noussut tavallaan se, että pitäisikö oikeudenmukaisuus koskea vain, onko se puhtaasti niin kuin kansallisvaltioiden sisäinen asia.
Perinteisesti, tai näin mä muistelen, että kun mä kasvoin 70-luvun Suomessa, niin jotenkin siihen sosiaalidemokratia-ihanteeseen kuului se, että täytyy nyt jollain tavalla olla höveli noita Afrikan köyhiäkin kohtaan. Et tavallaan se välittäminen ei saa ulottua vaan tähän lähipiiriin, vaan se täytyisi niinku ulottua laajemmallekin. Ja nyt se on tavallaan se paine tähän tämmöisen niinku globaalin oikeudenmukaisuuden ja globaalille reiluudelle on kasvanut, koska niinku tavallaan kansallisvaltioiden tavallaan kohtalot on yhä tiiviimmin niinku nivoutunut toisiinsa. Tavallaan niinku tämmöisen globaalien markkinoiden kautta niinku valtioiden autonomia on vähentynyt. Ja sitä kautta niinku ajatellaan, että tavallaan niinku tämmöinen globaalin vastuu ja globaalin oikeudenmukaisuuden ajatus on niinku, kuuluu tavallaan tämmöiseen niinku moraaliseen minimiin. Ja siis me tiedetään se, että samalla tavalla kuin se, että jos syntyy työttömän lapseksi inariin, asettaa täysin eri asemaan niin kuin lähtökohtaisesti ihmisen kuin se, että syntyy vuorineuvoksen pojaksi Ullanlinnaan. Niin samalla tavalla, että jos sä synnyt Sierra Leonessa tai synnyt Suomessa, niin on ihan... siinä on täysin toisenlaiset niin kuin lähtökohdat elämälle ja meidän tavallaan täytyisi niin kuin, samalla tavalla, no ei ehkä samalla tavalla, mutta tämä on myöskin niin kuin semmoinen moraalisesti pakottava asia, huolenaihe pitäisi olla. No tämä nyt on tietysti sellainen, tämä on ajatus, joka on nyt jostain syystä leimattu niin kuin elitistiseksi. Ilmeisesti. Ja meillä on niin kuin hyvin selkeästi, niin kuin meidän hallitus saa ajaa tämmöistä niin kuin nurkkakuntaisuuden etiikkaa, jossa niin kuin välittäminen ja huolenpito koskee sitä lähipiiriä, se koskee meitä. Mulle ei selvinnyt se oikein, että ketä me olemme ja kuulunko esimerkiksi minä niihin. Mä oon ensimmäisenä nostan käteni pystyyn, että mä en kuulu. Ja niin musta oikeastaan ei tarvitse välittää, jos tämä välittäminen tarkoittaa, että jos on näin vahvasti ehdollista. No mutta, se mikä on, niin kuin ajatellaan, että kuuluu yleensä niin kuin oikeudenmukaisessa teoriassa, puhutaan tämmöistä niin kuin, tietystä niin kuin minimiasioista, mitä niin kuin kaikkien niin kuin valtioiden pitäisi taata eri ihmisille. Jotkut filosofit puhuu perushyödykkeistä tai niin kuin perusvapauksista ja oikeuksista, tai jotkut puhuu, niin kuin Martha Nussbaum puhuu niin kuin toimintamahdollisuuksien, tämmöistä perustavaa olevista toimintamahdollisuuksista, jotka pitäisi kaikilla ihmisillä olla. Ja kaikkien valtioiden niin kuin velvollisuus on taata kaikille ihmisille tavallaan tietyt semmoiset perustoimintamahdollisuudet ja perusvapaudet, jotka mahdollistaa heille tämmöisen tavallaan niin kuin inhimillisen hyvinvoinnin perustason, tavallaan minimitason. Ja tämä tämmöinen minimi tulee määritellä objektiiviseksi, jossain määrin objektiivisesti. Siis tietenkin pitää säilyttää semmoinen pluralismi, että joku ihminen saa eri asioista tavallaan, että meidän hyvinvoinnin kannalta eri asiat voi olla eri tavalla painavia. Mutta jossain määrin se täytyy olla objektiivista, koska ihmiset ehdollistuu usein, niin kuin vaikka nyt tuolla Pohjois-Koreassa, niin monien mielestä asiat on ihan hyvin siellä. Tai monissa kulttuureissa, jossa naiset on oppinut kasvamaan, vielä niin kuin muutama vuosi Suomessakin, niin kasvamaan niin kuin nyrki ja hellan välissä. Ja monet naiset piti sitä ihan hyvänä, että tämä on ihan luonnollista ja näin tämä pitää mennäkin. Ja sitten meitä niin kuin moralistiset, elitistiset ihmiset tullaan heiluttamaan sormea, ja sanoin, että ei, sä oot väärässä. Sun pitää nousta niin kuin vastustamaan, että tämä on väärin. No, jos nyt ajatellaan, että mitä nyt sitten on semmoiset perustavat asiat, mitkä tavallaan pitäisi kaikille ihmisille kuulua, riippumatta heidän taustastaan ja riippumatta heidän ominaisuuksistaan. No niitä on nyt, voi olla niin kuin hyvinkin paljon. No, yksi nyt on varmaan sellainen, mä vaan muutama esimerkin tässä, jotka voidaan ajatella olevan niin kuin merkityksellisiä vammaisten kannalta. Yksi on tietysti mahdollisuus elämään. Kaikilla ihmisillä pitäisi olla tasavertainen mahdollisuus elämään ja mahdollisuus välttää ennenaikainen kuolema. No vammaisten kohdalla tämä nyt ei toteudu niin hyvin kuin muiden kohdalla ja se ei johdu nyt heidän vammoistaan.
mihinkään, vaan siitä, että vammaiset on selvästi, heillä on paljon suurempi mahdollisuus kokea esimerkiksi väkivaltaa kuin muilla ihmisillä. Ja meidän niin kuin länsimaidenkin historia on täydessä, niin kuin vammaisuuden historia ja väkivallan historiaa. Joku saa muuten huutaa mulle 3 tai 5 minuuttia. No niin, ole jämäkkä. Ja tietysti on, ja meilläkin on niin kuin monien huolenaiheena on sitten, että sinänsä vaikka niin kuin, minä vaikka symppaan ajatusta siitä, että ihmisillä täytyy olla niin kuin vapaus päättää omasta elämästä, niin myös omasta kuolemastaan, mutta ihan aiheesta on, me ollaan huolissaan, kun puhutaan eutanasiasta tai avusteisesta itsemurhasta, niin avustetusta itsemurhasta, niin se ollaan tietysti huolestuneita siitä, että miten se niin kuin siihen liittyvistä mahdollisista väärinkäytöksistä nimenomaan vammaisten suhteen. Mahdollisuus terveyteen on tietysti yksi tämmöinen keskeinen asia, joka meidän niin kuin instituutioiden täytyisi kaikille ihmisille taata suht tasavertaisesti. No mutta kun nyt yhä enemmän puhutaan siitä, että on vähemmän varoja ja meidän täytyy priorisoida hoitoja, niin kyllähän vammaiset on semmoinen ensimmäinen ryhmä, varsinkin kehitysvammaiset, joiden niin kuin hoidosta helposti ruvetaan tinkimään. Koska me ajatellaan, että jos meidän täytyy valita niin kuin tuottavan, niin sanotusti tuottavan ihmisen ja tuottamattoman ihmisen hoitamisen välillä, niin täytyyhän se tuottava ihminen hoitaa, että saadaan sitten tähän niin kuin tuottaa, jolla tuotetaan näitä, koska siis se hoidot täytyy jonkun kustantaa, ja tuottavat ihmiset kustantaa niitä ei-tuottamattomat, jolloin tästä tulee semmoinen kehä, että tuottavat ihmiset tuottavat itselleen palveluita. Yksi on tietysti, että terveydenhuollon piiriin nykyään ajatellaan, että siihen kuuluu myös lisääntymisterveydenhoito. Ja et jos ihmiset ei pysty saamaan lapsia luonnollisin metodein, niin mä ajatellaan, että yhteiskunnan velvollisuus auttaa siinä, mutta tämä ei selkeästikään koske vammaisia tasavertaisesti niin kuin muita ihmisiä. Sitten on tietysti mahdollisuus ruumiilliseen koskemattomuun, se liittyy siihen vähän niin kuin mahdollisuus elämään, että vammaisten ihmisten todennäköisyys kohdata seksuaalista hyväksikäyttöä tai väkivaltaa on paljon suurempi kuin muilla ihmisillä. Kaikilla ihmisillä pitäisi olla samanvertainen mahdollisuus lain tuomaan turvaan, siis tasa-arvo ja syrjinnän kielto. Meillä perinteisesti vammaisuus on enemmänkin ollut tämmöinen terveyden ja sosiaalihuollon kysymys, ei niin kuin poliittinen yhteiskunnallinen kysymys, ei siis tämmöinen tasa-arvo ja syrjintäkysymys, mutta se on niin kuin kasvamassa määrin siihen on vähän niin kuin herätty, että se voi olla niin kuin tavallaan niin kuin jossain määrin sukupuoleen verrattava oleva yhteiskunnallinen kysymys, ja joka täytyy ottaa huomioon poliittisessa päätöksenteossa. Mutta se, mitä niin kuin lain tuomaan turvaan tulee, niin Suomessahan keskeinen ongelma on ollut se, että kunnilla on tietyt tavallaan lakisääteiset velvollisuudet, ja kunnat on niistä koittanut luistaa, koska ne haluaa säästää rahaa, ja ne on luottanut siihen, että vammaiset ei jaksa ruveta, ai nytkö se kello soi? Ai herra isä. Että ne on luottanut siihen, että vammaiset ei jaksa ja viitti ruveta tappelemaan oikeusasteissa. Ja aika monesti ne on siitä selvinneetkin. Mutta nyt se tulee selviämään tulevaisuudessa paremmin, kun hallitus niitä auttaa, että otetaan ne velvollisuudet kunnilta kokonaan pois, niin ei tarvitse enää tapella oikeudessa. Ihmisillä pitäisi olla suurin piirtein tasavertainen mahdollisuus tietysti päästä koulutukseen ja kehittää itseään. Ihmisillä pitäisi olla suurin piirtein tasavertaiset mahdollisuudet niin kuin miellyttäviä itsenäisiä ja turvallisia asuolosuhteisiin. No, tämäkin on sellainen asia, mikä on niin kuin yhä enemmän niin sanotusti vasaran alla, koska nythän niin kuin esteettömyysnormeja ollaan purkamassa. Siis se normihan kuulostaa pahalta. Se on jotenkin sellainen, että rajoittaa, ahistaa, normien purkaminen, hyvä juttu. Mutta kaikki normit ei ole pahasta. Sekin on normi, että älä lyö toista ainakaan ilman tosi hyvää syytä. Se on ihan hyvä normi. Ja samoin niin kuin esteettömyys, se ei ole mikään niin kuin, jonkun tietyn erityisryhmän niin kuin, etuoikeus, jonka tarkoitus on vaan niin kuin asettaa, niin kuin tuottaa meille esteettistä haittaa ja muuta vastaavaa. Siis se, tämä ei niin kuin mahdu mun päähän, että mitä Suomessa on tapahtunut, että esteettömyydestä on tullut jotenkin paha asia. Ja jotenkin,
Ja mitä Suomessa on tapahtunut siinä, että niin kun aikaisemmin ajatellaan, että niin kun perinteisesti ajatellaan, että moraalikysymykset ja oikeudenmukaisuuskysymykset on tavallaan niin, niin painavia, että muiden huolenaiheiden täytyy niin tavallaan niin alistua niiden alle. Et jos joku on niin moraalisesti pakottavaa, niin sitten tehdään, se asia täytyy tehdä maksoi mitä maksoi. Mutta nythän tämä on mennyt ihan toisten päin, että katsot, että tehdään se, että tavallaan, että enää ei ajatella ensin sitä, mikä on oikein, vaan ensin sitä, mihin meillä on niinku varaa. No, se, että kuinka paljon nyt esimerkiksi nykyiset, että vaikka niinku esteettömyyden purkaminen, niin kuinka paljon se on taloudellinen pakko vai kuinka pitkälti se on ideologinen kysymys. Se on sellainen, mistä varmaan niinku olisi hyvä vähän pitää meteliä ja herättää keskustelua. Ja sitten se, että kuinka paljon me voidaan tavallaan, kuinka paljon meidän yhteiskunnallista päätöksentekoa ja niin kuin oikeudenmukaisuuden toteutumista pitäisi ohjata tämmöistä niin kuin moraalista ihanteiden ja kuinka paljon sitten taloudellista realiteettia, mutta sekin on, kun puhutaan taloudellista realiteeteista, niin jatkuvasti lehdistä saa lukea 10 eri versioita siitä, mitkä meidän taloudelliset realiteetit on, eli tästäkin tämä tuntuu olemaan semmoinen vähän ideologinen taistelukenttä, mutta joka tapauksessa loppukaneettina sanottakoon se, että oikeudenmukaisuuden hyvä lähtökohta on muistaa se, että tämmöinen niin kuin tietty ihmiskuvallinen asia, että ihmiset on biologisia ja sosiaalisia olentoja ja me ollaan ruumiillisia olentoja, me ollaan kaikki jossain määrin ja eri vaiheessa elämää riippuvaisia toisistamme. Ja tavallaan tämä tämmöinen keskinäisen riippuvuuden pitäisi olla tavallaan koko meidän yhteiskunnallisten järjestelyiden perusta, aamen. Kiitoksia, Simo. Tuonne viestiseinälle on tullut muutamia kysymyksiä, niin ootko lähdössä nyt pois? En minun ihan heti vielä tarvitse lähteä. Joo, mutta pystytkö olemaan tämän, kun me ajateltiin tuossa, että me otettaisiin noin kaksi. No tässä alkaa sitten tuo kehasasumisen. Mä vähän semmoinen niin kuin Elvis. Elvis, sä lähet sitten, kun niin. Lähet. Niin otetaan nyt nämä kaksi kysymystä. Joo, siis ei, kyllä mä voin joku puoli tuntia olla tässä. No joo, mutta Mira voi. Otetaan varuilta kysymykset nyt, ja iso kysymys onkin ehkä hyvä kaikkien miettiä, mutta nyt ensin Simolle. Mikä on mielestäsi oikeudenmukaisuuden perusta? Et keksinyt mitään sitä isompaa kysymystä. No, että perusta. No kun se voi nyt, siis se, että siis tarkoittaako se sitä, että millä se perustellaan vai mikä on kaikkein keskeisintä? Siis kaikkein, kyllä mä tässä niin kuin, jos sanotaan nyt vaikka näin, että kaikkein perustavinta on varmaan se, että niin kuin yhteiskunta takaa kaikille se ihmisille tavallaan tietyn semmoisen perusminimin. Me yhteiskunnan ei tarvitse taata kaikille yksityisiä tennistunteja tai taidetta seinälle, ainakaan, tai kallista taidetta ainakaan. Ikea-tauluja ehkä voi yhteiskunta ostaa kaikille. Mutta siis semmoinen perus niin kun, liittyen niin kun ihmisten perustarpeiden täyttymiseen, niin se on tavallaan semmoinen niin kun minimi, joka on tietysti jossain määrin konteksti sidonnainen, ja nyt tämä rupeaa niin kuin jaarittelemaan taas tästä, että tämä sekoittaa asiaa. En minä tiedä. Kiitos vastauksesta. Otetaan ja vielä toinen, ehkä hivenen rajatumpi, ei paljon pienempi kuitenkaan. Mikä on vammaisten oikeuksien toteutumisen suurin epäkohta tämän päivän Suomessa, ja miten asian voisi korjata? Muita ei tule enää, ole hyvä. No joskus kun toimittajat soittaa vähän tämmöisiä, kysyy multa tämmöisiä, niin sanoo, että minä soitan vammaisille. Tähän niin kuin varmaan monet teistä osaa vastata paremmin kuin minä. Mä niin kuin
Mä oon enemmän kiinnostunut, siis tämmöiset niin käytännön asiat, niin palvelut ja säännökset ja semmoiset, ne on musta niin perinteisesti tylsiä. Ja siis ne ei vaan kiinnosta mua niin tutkijana. Ja, se, mihin, ja mä, ne on välttämättömiä, ja hyvä, että joku niistä on kiinnostunut, mutta mua on niin enemmän se, mihin mun silmä kiinnittää huomionsa, on semmoinen niin niin enemmän yleinen ilmapiirikysymys. Se että mikä on tavallaan meidän yhteiskunnan niin moraalinen ja poliittinen ilmapiiri, missä määrin meillä ollaan sitoutuneita syrjittyjen ihmisten asemaan, missä määrin meillä yleensä edes tunnustetaan, että meillä on syrjintää. Koska jos meillä ei tunnusteta tiettyjä ihmisryhmiä vastaan harjoitettavaa syrjintää, niin silloin sitä ei tulla myös poistamaan. Ja se on minusta niinku mun silmään semmoinen kaikkein keskeisin niinku, tavallaan syrjinnän juuri. Mä nyt esitän tämmöisen pöyhkeän väitteen ilman sen suurempaa reflektiota, että ehkä yksi keskeinen epäoikeudenmukaisuuden lähde on semmoinen niin kuin semmoinen niin kuin inhimillisen moninaisuuden kieltävä tai sen dissaava näkökulma, joka katsoo niin kuin ihmisten elämää ja ihmisen hyvinvointia niin kuin liian yksipuolisesta näkökulmasta. Oliko tuo tarpeeksi epäselvästi sanottu? Kiitos, kyllä. Mm. Nyt meille tuli paljon mietittävää. Presidentti Ainesta. Niin, oikeudenmukaisuudesta ja itsemääräämisoikeudesta ja näistä, niin näistä riittää keskustelua. Kiitos Simo, ja tässä on pieni lahja sinulle THL:n puolesta. Tässä on. Marika laittaa seuraaville puhujille. Eli nyt sitten seuraava jakso meillä on tästä Kehas-ohjelmasta.